Moro. Puntkulari kitarissi Revo täällä. Tässä nyt pakkaillaan vielä keikkaa varten kamaa. Tämmönen uusi multi-efektipedaali sain nyt säädetty kuntoon keikkaa varten. Sitten tuolla on toi vahvari, mikä tulee kans sit messiin. Vähän tulee kamaa sit otettu mukaan. Mä voin esitellä tässä samalla veitsin rig periaatteessa. Eli mitä sitä löytyy? Siinä on puntkulari presetti. Ei tässä oikein mitään erikoisempaa mitäs täällä on? Täällä on noise gate, aika helvetin hyvä päivitys. Sitten tommonen Ibanezin Tube Screameri tyyppinen modi. Sitten, kun mä ajattelin, että no, en nyt tiedä onko se riittävästi säröä vai ei, niin laitettiin toinen vielä tuohon perään. Joo. Ei se oikein kummempaa. Se menee suoraan tonne Line 6 Spider 4 75 wattinen. Ja sit tämmöset vielä löytyy. Eli langat, piuhattomat piuhat, niin me sanotaan. Et se piuha vähän ahdistaa, kun siinä on, ettei vaan kävi sillä, kun me kerran kävi edellisen bändin kanssa, että meidän laulaja kun otti kitaran, niin vedettiin Gojiran Silvera, juu. Sitten soolon kohtaa se alkoi soittaa sooloa, mutta sitten se kävelikin siitä vahvarista liian kauas, niin sit se piuha irtosi siitä vahvarista. Et joo, kävi sillä paljon siitä aikaa, joku puoli vuotta. Tämmönen kuin Schecter Demon 7 Diamond Series. Tämmönen ihanan punaisen värinen 7-kielinen omilla noilla aktiivimikeillä. Siinä on nyt tosiaan kamat pakattu kivasti autoon. Toivottavasti vielä Rumpali Juho. Täällä on liukasta. Rumpali Juhon kamat mahtuu tänne, kun pitää sekin vielä käydä hakemassa. No, lähdetään näille nyt alustavasti. Tuli semmonen asia vielä mieleen, että viime keikka, mikä oli siis tuolla Nuorisokortterin Vimmassa, niin vaikka me vedettiin siellä kyllä vaan 4 biisiä, eli suht lyhkänen setti, niin me kerettiin treenaa kerran koko bändin kanssa ennen sitä keikkaa. Ja tällä kertaa vähän parannettiin itsemme ja vedettiin 2 treenit. Joo, 2 treenit vedettiin ennen tätä keikkaa nyt. Niin joo. Ei mikään ihme, jos hommat kusee ihan totaalisesti. Mut jos ei kuse, niin aika helvetin hyvin vedetty mun mielestä. Saa nähdä. Soundcheck on nyt vedetty ja käytiin kaupassa. Ostettiin eväät, näyttäkää omat eväät. Joo, mulla on tämmönen proteiinijuoma tässä, ihan Joo. hyvä. Kolmio leipä ja banaani. Joo. Sitten meikä. Parsakaali. On muuten ihan jees. Mä en tiedä kuin hyvin kuuluu, mutta pikku update nyt. Mä vedin se kokonaisen kukkakaalin nyt ja
vatsas vähän tökkii. Ja jos mä ajattelin, jos vedän kokiksen siihen päälle, niin se ehkä helpottaa. Mutta ei kyllä helpottanut ollenkaan, niin just tuntuu vaan siltä, että maha tökkii ja sitten kuplii samaa. Et se on niinku 2 kärpästä yhden liskulla. No, toivotaan vaan, että tää menee ohi. Vai mitä? One, two, three. Sen takia se kuulosti niin äästä. Meni se niin tälleen näin. Tuli ihan päin vittu. Ei se. Ei, se oli muuten vaan tossa koristeilla. Halo. Noniin, otetaan pikku postgame interview. Erhan, mitä meni keikkaan? Meni ihan hyvin. Ei mennyt kielet paskaksi ainakaan. Ja soitin oikein mainiosti. Ei tullut yhtään virheitä. Ja... Joo. Noniin, hyvä. Ihan hyvin meni. Tommi. Ihan jees. Muistin todellakin kaikki sanat ja en mitään väriin. En pissannut housuun. En todellakaan. Joo. Ihan hyvä. Juho, mitä meni keikkaan? Joo, siis se ihan vitu hikistä touhuu taas vaihteeksi, mutta ihan kiva juttu. Hyvä meno oli. Joo, soittokin oli ihan kohtalaista. Oli munkin mielestä hyvä meno. Mä kyllä yhdessä kohtaa meinasin tiputtaa Plektran ja se vähän kusahti, mut päästiin siitä mukaan. Joo, en mäkään kussu housuun yhtään sit. Älkää miettikää sit. Ihan hyvä keikka oli. Ja hyvä meininki. Kuinka monta kukkakaalia 5? Häh? Kuinka monta kukkakaalia 5 arvosana keikalla? 1-5. Kukkaalia. Niin kuinka monta kukkakaalia? Kuinka monta kukkakaalia mä vedin vai? Mitä? Ei kun arvosana. Kyllä se kukkakaali alkoi vähän tökkiä. Kieltämättä. Se alkoi tökkiä niinku vartti sen jälkeen, kun mä olin vetänyt se. Ei sitä tökki loppuilla. Varmaan tulee tökki huomennakin. En suosittele. Ainakaan kukkakaali ja Coca-Cola komboa. Äijä vetää vielä 3 Coca-Colaa. Mut joo. Ihan hyvä keikka oli. Tykkään. Nyt on keikka ohi. Mä tulin tankkaamaan auton vielä. Tänään on hiukan ajettu, kun piti vähän kyytsätä Juhoa ja hakea kamaat ja kaikkea. Mut joo, jos joku on vielä katsomassa tätä, onks tää nyt vlogi vai mikä ikinä, niin joo. Kiitos kun jaksoit kattoo loppuun asti. Niin jo tosiaan vimmassa 17. huhtikuuta. Nähdään siellä. Kiitos.